Numero 121. Tuukka Tuomi! Te joudutaan siirtämään muuten vielä sitten. Joo, ennen kuin... Sulla on ruuvirenki. Me jo viimeksi ei saatana! Me jo viimeksi piilu. Ei edes se IP! Kuinka on mennyt läpitte? Jokaisesta värkistä. Kato nyt kuule tätä näin. Jaa, ei oo fiilistä. Mutta... Me kävi siinä hakeessa vähän uutta kypärää meinaa. Oveho. Kato tosta. Tää on morjesta! Menin kato siihen ja kattoon silmäälin. Oli semmonen karkki siellä näin. Mä kattoon ja... Sitten mä kattoon hintaa ja mä laitoin takaisin sen. Sitten se emäntä tuli sieltä, että 40% lähtöä pois. Sitten mä olin, että voi vittu. Haulikko äkkiä. No niin! Älä vertaa parikolle. Vai komeelle. Jonko monelle parikolle? Joo, tää jo kyllä. On. Tässä kun lähdetään työntämään lapua kohti, niin kyllä meidän kele. Vaap! Kaveri uimassa. Uimakoulu. Meikä on täällä Ranvestiittin kyytissä. Morjes. Mun piti olla tuolla, mutta myöhästi. Oikeastaan mun piti tulla Fabialla, mutta en mä tullutkaan. Tää lähtää sivuun, niin saa sitten. Kato. Okei! Yksi silmäinen kosteja. Vitun mettallo, saatana. Saas mun akun paskaksi talvella. No me ollaan nyt tässä Lapualla. Tarkoitus on ajaa tuo 40 rengasta tänä viikonloppuna, mutta ei voi ajaa yhtäkään, kun en mä ainakaan saa tuolle akulle mitään tehtyä. Se akku on nyt ajalla ja meidän pitäisi huomenna ajaa ja tää on katastrofi. Mutta onneksi tänään illalla tulee sellainen auto, millä pikkusen tapetaan kummi. Sellainen yksi kytkinkampe. Päämekaanikolla vähän muretta, se on aivan vittu pillun päreissä vielä koko ajan. Mulla siinä on se etu, että kun mä oon se manageri, niin mä saan mennä jo kotiin. Pojat laittaa sen kyllä kuntoon. Pojuus! Pitäisikö meidän mennä tässä välissä katsomaan, että minkälaisesta pelistä on kyse? Voidaanhan me käydä! Pitääkö... heittää efektiivi. Noniin! Nythän me olemme saapuneet. Tervetuloa! Tuon ensin magia. Se on vähän kivimäin nimenomaan. Vaihdetaan tästä tunkki. No kai se pitää vaihtaa, jos on toinen tunkki. Sulla on käynyt joku pikku eksodus siellä. Joo, tällainen. We found Fuse. Transmissio failure. Luolamies vitun kännistä. Voi vittu. Vittu. Pitääkö ottaa se pois, se pala sieltä? Ei. Panaa viirelläkin. Joo, pitää katkea niitä vetareita ruveta. Sellistä vetaria. Joo. No sopii varmaan, kun se on siitä perästä se vetari. Pieni hengit rako siellä. Odotan nyt. Jätkät, hei, ootteko te nyt sen kuvaajan tiellä siellä? Otit toivota muuten sen kuusiparan joukkoon. Siellä on ketun mentävä rako. Siellä on happirako. Kuhakinen. Aivan samanlaasto. Gameman on ollut kännis, kun sä katsoit näitä pulttien kokoa. Varmaan. Elikkä luova mies. Ei pojat, laipan vaihto tuli eteen. Oh man, this is catastrophe. Oh man! Doesn't work. Wrong sitse. Madnessi prep noin 8 tuntia. Mikä tuolla naapurissa paukku? Tääkö mennä kattoo mitä siellä tapahtuu? Päämekaanikin vähän ruumaa uutta tumppia. Siellä kuuluu kohta se hakkaa oikein vitulle ja sitten kulva. Tuommoinen pieni. Taisi kuulua sieltä. Jätkä vehitti efektin tuohon. Mitä pitäis kantaneen palata? Tuo vitu vintille. Saa se vielä harjoittele. Mä vielä vähän harjoittele. Mitenkäs se, että eihän managerin pitänyt ruuvata yhtään? Kun sanot. Noni! Haisoo touhuu. We found Fuse. The fucking vetarin tumppi. Hei, mitä pikki? Sanonut, että tää on
on toinenkin vielä. Niin onko tuo pienempi vetari? Onko tuo pienempi? Tuo olisi varmaan käynyt sinne heittämään. Ei ollut se iso. We found Fuse in place. Tämä ottaa nämäkin mukaan. No, siinä on niin hyvässä kunnossa tuo kuppi, niin laitetaan tuo tuonne ja löydä se paikollensa. No niin. Where is the fucking? Yes. Here's some parts for the game. Elikkä luolamiehelle. Voisi vähän herkutella ehkä launchia. The fucking vetari is not straight. Elikkä vetari ei ole suorasta. In English. Mihin tuo vetari niinku meni poikki? In the Mexico. In the Mexico. Mitä se driver itse täällä fiilistelee? Jotain vitu hissiä, vaikka mä olisin tällaista halunnut laittaa. Tuo hissi täällä? Joo, tää on hissi. Sä meinaat mennä Lapualle tykittämään vai? Joo. Tällä? Joo. Vähän on vielä hommaa siihen. Onko? Huomenna tykitetään 19 Lapualle tällä. Kai sulla on sillä nulju välissä. No. No. Totta kai. Tuo vähän pyöräyttää oikeeltaan, Jumi. Yes! Next! Anna mennä, Tiger! Jep! No just. Kyllä Jaana muita renkaita. Paljon rakkaa. Ei meillä ole ainakaan mitään. Joo. Ei oo. Me laitetaan huomenna Lapalla pyörät, jos sille tuntuu. Laitetaan joku homma. Ei mennyt höpölle vielä. Toi ei sitä. Kai nää riittää, että nää sormin kiristää. Niin sä laitoit vakiopenkin sinne kiinni. Joo. Juu. No se on mun papparin penkki, kato. Mulla on Joonalta penkki mun autossa. Joo. Niin tuo sillä harmaalla niskatuella tämä maailma. Joo. Joo. Tuo on se kyseinen penkki. Ei oo oikea taksi, kyllä tämä. No vaan vittu, sä otat sieltä pois. Mitäs vittua tää? Heti kun sä oot someen valmiin, niin sun... Voi kuuntele, vaan keskity. Okei. Tää on lapurumpa irti. Tulkaa Teemu. We found Fuse. Okei, okay, no niin. Tää on varikkomiltu. Joo. No ei mukaan mielestä. Mä nyt mennään, niin nähdään huomenna. Ei nyt sitten. Huomenna Pemari laulaa niin sanotusti. Joo. Anna pölkyn juosta. Kyllä. Moro nyt. Moro. Mä voin kertoa. Moro. Työkastelu jäi nyt päälle. Hyvää huomenta. Koska jos olisi hyvää... Mä sanoin jo hyvää huomenta. Ei mitään sitten. Ootko paljon nukkunut viime yönä? En mä paljon. Vähän viimeisiä voiteluja vielä ja... Hei, hei. First time. Vanha esukki. Onko vanha? Palannut. Saittaa eilen vehkeet valmiiksi. Joo, saatiin. Ei ollut kuvaajaa paikalla. Kuvaaja oli jo kotona. Piti lähteä ajamaan taksia. Taksia. Mikä on muijankaan. Ei puhuta tuosta taksista sitten. Joo, niin joo. Tuosta taksista. Huomenta. Mihin kuule oot? Kotona. Miksi et ole hallilla? No eikä mä saatana sinne vielä kerin. Just. Sain vähän monoa tuo toinen. Ei se kyllä, tämä ei kyllä mene. Tuo näyttää aika raselta.
Ei muuta kuin herkutelle. Morjesta vaan. Okei! Joo, mun mielestä joo, tuota, oli mennyt 4-litraiset pelko. Kun kuumille kiville, niin piti ostaa vain 2. Okei. Mennään muuten putsaari paikalleen. Jaa, sitä on niin oikein niin oiottu siihen sitten. Joo. Se on kyllä nyt komia, se ei paista niin silmään tuo. Siinä on vähän kokista kytkimeen ja... Joo, kokista. No niin. No niin. Reissu valmis. Eiköhän siinä muuta. Eiköhän se silmää. Tom, moro. Ei mitään, niin meidän tiimi pois. Yeah, yeah. Ja let's go. Let's go. Systeemi. On aika hirveä keli. No joo, mutta kyllä se unohtuu, kun mennään tuonne autoon. Miltä maistuu? Oli kyllä mukava. Nolla semillä on vitu mukava ajan märällä. Koko aika liimaa kiinni. Ja jes! On makia. Kun ne lyö kaasun pohjaan. Joo joo, melkein. No makia on. Kyllä. Yeah.
kaveri. Aivan sairas perhe. Man in the house. Näiksä? Se oli vittu game man. Ai tuli pökkö. Pösähti. Pösähti. On. Joo, me korihoppia. Joo, meikälläkin on vähän remppaa tuolla. Onko? On. Tää on, kato, kepukka irti. Fuck. Tsekka toi. Se mä koo kammariskilla. Ai. Siinä ei oikeestaan oo edes loppu. Ei kyllä enää aika kaikkea. Oli vähän herkuttelua. Tää on parempi kuin uusi venäläinen. On. Alkaa olla. Se on meikä mennä radalle. Ainakin kynnys maahan. Aika kylmä täällä on. Kypärä päässä. Day 2. Vähän pienemmällä porukalla kun ei oo muut saapunut, mutta tuppu on mestolla, niin mennään ajelee. Uskallit mä tulle. Totta kai. No niin, ja sitten tuosta mökki. Yeah.
Kivaa. Toivottavasti ei hajonnut mitään. Jännä nähdä mitä kaikkia meni. Joo. Se on vähän jonkun verran soras. Oltiin soin alla. Ei nu oikein videos näkynyt, mutta aikamoiset piruetit heitit tuohon alamutkaan. No vähän oli jo liikaa tekemisen meininkiä. On tää hienoa. Säkin oot vaan päässyt mestoille. Tuolla täällä odoteltu jo. Sieni retkellä. Kävi tos mettäs tänä. Pyörä vähän flintees. On linus. Uutta partsia alle ja radalle. Kyllä. Ja tilan. Vesiroppuahan siis yläriin kaipaa. Eihän meille ette nuolle tarjota. Eilen laulettiin karaokea. Joo. Tänään ollaan aika hiljaasta poikaa. Tänään. Joo, siellä oli sellaiset. Ai se oli tuo. Rupeeko olemaan niinku kohta isku? Joo, ei enää kauaa. Muutama juttu kiristeltävänä, niin sitten olisi valmista. Low power steering! Jatka vähän ajelulla. Päivä vettä. Se ei kuulu ollenkaan. Ei, vittu ei. Ja jes, mitä? Siellä menö. Cayman Rifti. Onpa jännä juttu. Kyllä jos mä olisin sä, niin voi jännittää yhtään.
Hei! Kattoo siinä remontti. Kävi nuo. Joo. No. Oh. Vähän tilannetta. Joo. Nice. Katso. Vituillaan. Mä oon tosissaan tän homman kanssa. Sillä kotia ajetahan vielä, kun on kumminkin leimallinen auto. Jep. Isäntä löysi kunnon työkalu. Just. Tää on niinku just. Saadaan vähän väkivaltaa tähänkin remppaan. Oh. Jos ei mikään muu ratkaisu, niin sitten väkivalta. Se on viimeinen. Otetaan suusiksi. Ei auta itku markkinoilla. Yeah, it's not help to cry at the marketplace. Melkein olisi helpompi, kun hakisi vain alkkimainen jostain. Yes. Oikeesti oli kiva. Mennään varmaan kotiin sitten, kun yksi projekti on saatu valmiiksi. Pitkä viikonloppu. Vähän alkoholia ja autolla ajamista aika paljon. Monta sataa rinkkiä. Tupullahan jos se auto, niin laitetaan mulle ne siirtokilvet. Mä voin ainakin ajaa kotiin. Mä tuun kyydissä. Ei mulla vissiin ollut mitään autossa. Ei kun se ollut takalonkka. Sitäkään ei enää edes muista, kun siitä oli niin hyvä. Joo. Eka kun on osumat, joo, takalonkka kaverin kanssa. Anna nyt joku season enderi tähän vielä. Tästä lähtien ensi vuonna ei sitten videoita tuu. No just. Elämä on pelkkää leffaa. Elikkä elokuvaa. Komedia. Mitäs nyt? Ollaan lähdössä ja tää on näin. Instagram. Cayman Motorsport. Kyllä.